Elikkäs jees, morjesta taas. Tosiaan, kun mä julkaisin ton mun ekan videon, siihen tuli aika paljon palautetta, ei mitenkään yllättäen, joku 300 kommenttia pääasiassa ylilaudalta erilaista ryönää. Mutta näiden kommenttien joukossa oli itse asiassa aika monta tällaista viittausta Orwelliin. Ja mä ajattelin tehdä tämän mun seuraavan video itse asiassa tästä aiheesta. Tää on vähän lyhyempi pätkä. Se, että ylilautalaiset viittaa Orwelliin, ei ehkä ole mikään hirveä yllätys. Tää on äärioikeiston parissa hyvin yleinen asia, että puhutaan orwellilaisesta yhteiskunnasta tai ajatusrikoksista, niin kuin tuossa 1984 kirjassa, ja viitataan eläinten vallankumoukseen jotenkin tällaisena niin kuin antisosialistisena teoksena ja niin poispäin. Tätä on harrastanut korkean tason perussuomalaiset poliitikot Suomessa, ja tämä on tietenkin myös kansainvälinen ilmiö, mutta tämähän on sinänsä aika hassua. Monet varmaan tietääkin tämän, koska Orwelli nyt ei välttämättä ole ehkä se ihan ensimmäinen henkilö, mitä äärioikeistolaisten kannattaisi lähteä lainailemaan, ja, tai mitä kannattaisi käyttää jossain sosialismin vastaisissa kommenteissa lainauksina. Koska Orwelli vaikkakin vastusti tällaista autoritaarista kommunismia ja stalinismia hyvin perustelluista syistä, kuka ei vastustaisi, niin ei silti ollut mikään fasisti, vaan enemmänkin tällainen demokraattinen sosialisti. Joskus määritteli itsensä anarkistiksi. Tämä Orwellin elämän aikana vähän eli tämä määritelmä, mutta koko elämänsä ajan Orwelli oli kuitenkin vahvasti sosialisti. Mutta annetaan Orwellilainausten puhua puolestaan, koska tässä tulee nyt sellaisia Orwellilainauksia, mitä te ette koskaan kuule äärioikeistolta tai joltain random lautanyymeiltä tai keneltäkään tämän sortin tyypeiltä. Ja mä pahoittelen, mä oon joutunut kääntämään näitä itse, koska mä en löytänyt mun Katalonia-teosta, mistä iso osa näistä on. Ja nämä käännökset on vähän keskinkertaisia, mutta täältä kuitenkin pesee. Lähdetään liikkeelle tällaisesta aiheesta kuin oikeistoälymystö, koska Orwellilla oli mielipide tähän, ja tämä ehkä liittyy tähän aiheeseen. Orwell itse kommentoi aikakautensa oikeistoälymystöä seuraavalla tavalla. On huomioitava, ettei oikeistolla ole älymystöä siinä mielessä kuin vasemmistolla. Saattaa olla, että Thomas Edward Lawrence oli viimeinen oikean siiven älykkö. Viittaa siis tähän Arabian Lawrencena tunnettuun henkilöön. Mutta ehkä tässä on se syy, minkä takia myös nykyoikeisto tai äärioikeisto lainaa niin paljon mielellään Orwellia, koska ehkä äärioikeistolla ei tosiaan ole tällaista intelligentsiaa, älymystöä samassa mielessä. Seuraavaksi voitaisiin ottaa toi eläinten vallankumous käsittelyyn, eli tällainen Orwellin kaikkien tuntema faabeli, jonka jotkut on ehkä tulkinut tällaiseksi antisosialistiseksi tai antivallankumoukselliseksi teokseksi, mutta sehän ei tosiaankaan ole sellainen, vaikka siinä kritisoidaankin Neuvostoliittoa ja sen johtajia. Tämä käy ilmi tietenkin itse teoksesta, jos sen lukee jotenkin hoksottimet hereillä, mutta myös tällaisessa kirjeessä, jonka Orwell kirjoitti amerikkalaiselle kriitikolle Dwight MacDonaldille, ja kirjeessään kirjoitti näin, että tarkoitin sen tietenkin satiiriksi Venäjän vallankumouksesta. Halusin tarinan opetuksen olevan se, etteivät vallankumoukset johda radikaaleihin uudistuksiin, ellei kansa ole valppaana ja tiedä, kuinka hankkiutua eroon johtajistaan heti, kun he ovat palvelleet tarkoituksensa. Tarinan käännekohdaksi oli tarkoitettu hetki, jolloin siat pitävät maidot ja omenat itsellään, viitaten Kronstadtin anarkistiseen vallankumoukseen. Jos muilla farmin eläimillä olisi ollut kanttia äänestää jaloillaan tässä kohtaa, kaikki olisi mennyt hyvin. Jos lukijat ajattelevat, että minä puolustan status quota,
Se johtuu vain siitä, että heistä on tullut pessimistejä ja he kuvittelevat, että ainoat vaihtoehdot status quolle ovat diktatuuri ja laissez faire kapitalismi. Ajatus siitä, että Orwell olisi ollut jotenkin vallankumouksellisuuden vastainen, on tietenkin hassu myös siinä mielessä, että Orwell itse otti osaa erääseen merkittävään vallankumoukseen, nimittäin osallistui vapaaehtoisena Espanjan sisällissotaan ja taisteli siellä sosialistien puolella. Orwell oli rintamalla tällaisen marxilaisen POUM-puolueen militiassa, mutta Orwellin omien sanojen mukaan tässä oli taustalla enemmänkin käytännön syyt, sillä hän halusi ehdottomasti päästä Madridin rintamalle sotimaan. Muutoin hän olisi liittynyt anarkistien riveihin ja kirjoittaa tässä Espanjan sisällissodasta kertovasta omaelämäkerrallisessa teoksessa Katalonia seuraavanlaisesti. Mitä henkilökohtaisiin näkemyksiin tulee, olisin liittynyt anarkisteihin. Liittymällä CNT:hen olisi mahdollista päästä FAI:n riveihin, mutta olin kuullut, että FAIn jäsenet lähetettäisiin todennäköisimmin Teruliin kuin Madridiin. Päästäkseni Madridiin minun olisi liityttävä kansainväliseen kolonnaan, mikä edellytti suosituksen saamista kommunistiselta puolueelta. Myöhemmin kirjassa myös toteaa, että jos olisi ymmärtänyt tilanteen paremmin, olisi ehkä kuitenkin liittynyt anarkisteihin. Ja vaikka tämä Espanjan sisällissota oli käännekohta Orwellin elämässä ja aiheutti sen, että Orwell oli tämän jälkeen hyvin vahvasti tällainen antistalinistinen kirjoittaja, niin se ei tarkoittanut, että Orwell olisi missään kohtaa vastustanut sosialismia itsessään. Tällaisessa teoksessa kun Miksi kirjoitan, Why I Write, joka on julkaistu eläinten vallankumouksen jälkeen ja hieman ennen tätä kuuluisaa 1984 kirjaa, Orwell toteaa, että Espanjan sisällissota ja muut vuosien 1936-37 tapahtumat olivat ratkaiseva käänne, jonka jälkeen tiesin, missä seisoo. Jokainen vakavampi rivi, jonka olen kirjoittanut vuoden 1936 jälkeen, on kirjoitettu suoraan tai epäsuorasti totalitarismia vastaan demokraattisen sosialismin puolesta, sikäli kuin minä sen ymmärrän. Ja ehkä yhtenä lainauksena myös se, että Orwell oli aika tällainen poliisivastainen, AKP-henkinen kirjailija. Esimerkiksi Kataloniassa Orwell kirjoittaa myös, että minulla ei ole erityistä rakkautta idealisoitua työläistä kohtaan sellaisena kuin se näyttäytyy porvarillisen kommunistin ajatuksissa, mutta kun näen oikean vertaa lihaa olevan työläisen vastakkain vihollisensa poliisin kanssa, minun ei tarvitse kysyä itseltäni kummalle puolelle asetun. Orwellista ehkä joskus esitetään, että Orwell olisi ollut tällainen tolkun henkilö, joka vastusti stalinismia ja vastusti sitten myös fasismia ja olisi kuitenkin ehkä niin kuin halunnut sitten olla tällainen, tai jotenkin siitä on vedetty tämä johtopäätös, että Orwell olisi puolustanut tällaista jotenkin sentrististä yhteiskuntaa, status quota, jonkunlaista tolkun positiota. No näin ei kyllä siis ollut. Orwell oli hyvinkin vallankumouksellinen, mikä käy esimerkiksi ilmi tällaisesta vähän myöhemmästä tekstistä liittyen brittien tilanteeseen, jossa Orwell toteaa, että ero sosialismin ja kapitalismin välillä ei ole ainoastaan tekninen. Emme voi vain vaihtaa yhtä järjestelmää toiseen, kuten voisimme asentaa uuden koneen tehtaaseen ja sitten jatkaa kuten ennen samojen johtajien alaisuudessa. Tarvitaan selvästi myös täysi vallanvaihto, uutta verta, uusia miehiä, uusia ideoita, sanan vallankumous perimmäisessä merkityksessä. Sitten oikeastaan tähän viimeiseen lainaukseen, koska ehkä jotkut nyymit tai joku äärioikeistolainen ehkä jaksoi kuunnella tämän videon tähän asti ja saattaa miettiä kuitenkin, että miten Orwell suhtautuisi tällaiseen kammottavaan mielipiteen vainoon, mitä mä nyt tässä eilen harjoitin. Elikkä ilmaisin, että ehkä niin kuin N-sanaa ja raiskausuhkauksia, rasismia, naisvihaa, niin ehkä ne ei kuulu tällainen sananvapauden piiriin, vaan pikemminkin kaventaa sitä.
Niin Orwellilla oli kyllä itsellään aika selkeä näkemys fasismista ja siitä, että kuinka fasistien kanssa tulisi toimia. Ja hän mainitsee tämänkin tässä Katalonia-kirjassa ehkä kaikista selkeiten. Tässä on sehän kohta, jossa Orwell kirjoittaa, että kun liityin militiaan, olin luvannut itselleni tappavani ainakin yhden fasistin. Loppujen lopuksi, jos jokainen meistä tappaisi yhden, ne kuolisivat pian sukupuuttoon. Eli ehkä tämä tuo ilmi jotenkin tämän Orwellin näkemyksen fasismista. Ja tällaisena loppukaneettina mä kuitenkin suosittelisin etenkin kaikille tällaisille henkilöille, jotka lainailee Orwellia lukematta sitä, niin ihan sellainen avoimesti tutustumaan Orwellin teoksiin, koska ne on hyviä ja siitä saattaa jopa oppia jotain. Ja mä suosittelen aloittamaan tuosta Katalonia-kirjasta ja etenemään siitä sitten eläinten vallankumoukseen ja sitten lopulta lukemaan tuon 1984 teoksen, missä tämä isoveli valvoo on myös tunnettu ja noin alussa ruudulla olleet lainaukset. Nämä kaikki on ehdottomasti lukemisen arvoisia ja näissä on hyvin terävää yhteiskuntakritiikkiä, mutta se ei ehkä ole ihan niin yksioikoista kuin mitä saattaisi kuvitella vaan yhden lainauksen lukeneena. Ei muuta kuin kiitoksia, jos jaksoit katsoa tänne asti. Itseä tietenkin ilahduttaa, jos tämä kanava tilataan ja jos tätä videoa jaetaan eteenpäin. Kiitoksia.